Mä muistan, kun mä sain sen puhelun. Siinä kun kerrottiin, että mut oli valittu, niin mä en muuta pystynyt kuin vaan hyppimään. Taisin ehkä jotain hieman kirkasta siihen puhelimeenkin. S-päällikkövalmennusohjelmassa valmennetaan uusia esihenkilöitä ja päälliköitä työskentelemään osuuskaupan eri toimialoille. Toimipaikkeja ja työtehtävät valitaan tukemaan omaa urapolkua ja 1,5 vuoden aikana meillä on lähiopetusjaksoja, josta saamme arvokasta oppia tulevaisuuden esihenkilötyötehtäviä varten. Parasta tässä S-päällikkövalmennuksessa on ollut se, että on päästy kiertämään eri toimipisteitä. On myös haastettu semmoisessa tilanteessa, jossa mä tiedän, että tämä ei ole ehkä se mun vahvuus. Mua jännitti tosi paljon mennä ravintolaan tarjoilemaan pöytiin. Niin se, että pääsi tavallaan sen oman jännityksen yli, että kun on saanut sitä kokemusta, niin sit saa itsevarmuutta ja tavallaan pystyy heittäytyä erilaisiin tilanteisiin. S-päällikkövalmennusohjelma auttaa etenemään uralla ja antaa mahdollisuuden nähdä liiketoimintaa monilta eri kantilta. Suosittelisin hakemaan tähän S-päällikkövalmennukseen, jos sä oot aidosti kiinnostunut ihmisistä ja sä haluat kehittää ja kehittyä, sekä sulle vastuun ottaminen on luontevaa.